hakeudumme nyt Camping Ibendorfiin. Ibendorfissa oli tällä kertaa niin huonot kuvauskelit, että kuvaukset jäi tällä kertaa tähän. Palatkaamme hetken kuluttua alukselle takaisin tuonne Vinleidille ja katselkaamme sitä. Pääsinpä rouvan yllättämään. Ei tiennyt vuokka mitään. Luulin, että mennään sisähyttiin. Tämä juniorisviitti on kyllä hyvä vaihtoehto, jos haluaa vähän luksusta laivamatkalle. Tähän hintaan kuuluu myös sitten kahdelle tuo ruokapaketti ja nämä samppaniet, mitkä tässä näkyy, sekä minibaari, jossa muutamia pulloja on jotakin juotavaa. Lisäksi tuli vielä kaksi juomakuponkia laivan restaurantteihin. Pöydästä löytyy tarjontaa vaativampaankin makuun. Me pidimme kovasti ja varmasti tulemme jatkossakin ottamaan aina tämän ruokapaketin tuohon mukaan. Tästä hienoistahan saa silloin itse sitten brunssilla kaataa omat viininsä ja oluensa. Katsellessa nousee vielä vesi kielelle. Aamulla herättyäni lähdin kuvaamaan tätä ravintolasalia, kun oli väkeä vielä vähän, eikä ollut aamiainen alkanut. Sain rauhassa täällä silloin kuvailla. Tämä salonki ja nämä panoraamaikkunat ovat varmasti monelle Ravemunden kulkijalle tuttuja. Laiva etenee noin 21 solmun nopeudella. Täältä aluksemme Vinleidin ylimmältä kannelta numero 12. Saunaosastoltahan löytyy sitten tämä poreallaskin.
Kaupastahan löytyy pieni kauppakin, jossa voi täydentää varastojaan ja ostaa muun muassa matkamuistoja. Tuttavani Edison työmaa, mutta hän ei nyt tällä kertaa ollut vuorossa. Tilathan näillä Finlaysin laivoilla on hiljattain uusittu ja kyllähän nämä hyvin modernit nyt ovat ja tuntui näissä väki viihtyvän. Tällainen ruturyhmä tässä kippaili salamiakkikossua ja olutta. Saimme myös ruokaseuraa viimeiselle aterialle, mikä tarjottiin meille laivalla hiukan ennen saapumistamme Travemundeen. Tämä näkymä on kerrassaan upea saapuessamme Travemundeen ja tätä katsellessa kyllä varmasti unohtuu arkihuoletkin. Kiitokset niille katsojille, jotka olette malttaneet katsoilla videon tänne loppuun. Tilatkaa kanava, niin pysytte tälläkin reissullamme mukana. Tämähän päättyy vasta 2019 huhtikuussa. Seuraavaan videoon, hei vaan!